Lähes kaikki suomalaiset ja muidenkin maiden kansalaiset tutustuvat elämänkaarensa varrella etyylialkoholiin. Kuka intensiivisemmin ja kuka vähemmän innokkaasti. Harva kuitenkaan tuntee erilaisten alkoholijuomien tuotantoa ja valmistuksen nyansseja. Meillä Suomessa on juotu tuhansien vuosien ajan erilaisia alkoholijuomia. Ennen viljanviljelyn aloittamista 3-4 tuhatta vuotta sitten on täällä luultavasti nautittu marjoista ja hunajasta käyttämällä valmistettuja juomia. Jotkut jopa väittävät koivun mahlasta käytetyn kiljua, mutta todellisuudessa ei koivusokeri eli ksylitoli käy alkoholiksi. Varhaisempiin alkoholijuomiin kuuluu juoma nimeltään sima. Tällä historiallisella simalla, jota kuulemma viikingitkin joivat, ei ole kuitenkaan mitään tekemistä nykyisen vappusiman ja rusinoiden kanssa. Hunajasta ja vedestä saadaan käyttämällä teholtaan viinin veroista alkoholijuomaa. Suomessa 1700-luku oli kotipolton ja kruununpolttimoiden aikaa. Viinaa juotiin kansan kesken laajalti ja sen kotipoltto oli yleistä. Vuonna 1775 kuningas Kustaa III huolestui kansan ylettömästä ryyppäämisestä ja perusti kruunun polttimoita, joilla oli tislaukseen yksin oikeus, mutta järjestelmä epäonnistui ja kruunu palautti kotipoltto-oikeuden vuonna 1789. Teollinen viinanpoltto kasvoi, mikä lisäsi ongelmia, niinpä kotitarvepoltto kiellettiin lopullisesti 1866. Vuosina 1919 vuoteen 1932 Suomessa oli voimassa täysimääräinen kieltolaki, joka taas johti salapolttoon ja salakuljetukseen. Kieltolain ansiosta suomalaisten juomakulttuuri keskittyi pirtuun, josta seurasi pahoja ongelmia yhteiskunnassa. Kuten muissakin kieltolakimaissa, vaikkapa USA:ssa, todettiin kieltolaista olevan enemmän haittaa kuin hyötyä. Rikollisuus kasvoi ja Suomessa yli 40 poliisimiestä sai surmansa virkatehtävissään. Pirtua rahdottiin laivalasteittain Saksasta, Puolasta ja Virosta Suomen aluevesirajan taakse, josta se noudettiin kalastajien ja varsinaisten salakuljettajien toimesta. Salakuljetusta lisäsi sekin, että Venäjän raja oli sulkeutunut Suomen itsenäistyttyä ja Terijoen ja Koiviston kalastajat menettivät ansiomahdollisuuksia Venäjän aluevesirajan takia. Niinpä paikkakuntalaisten kalastajien uusi ansiotyö löytyikin salakuljetuksesta. Alkoholin tislaus on prosessi, jossa alkoholi, tässä tapauksessa etanoli, erotetaan vedestä ja muista aineista hyödyntämällä niiden erilaisia kiehumispisteitä. Se on ikivanha taito, joka yhdistää kemiaa, fysiikkaa ja käsityötä. Tislaus perustuu siihen, että etyylialkoholi eli etanoli kiehuu matalammassa lämpötilassa kuin vesi. Etanoli kiehuu noin 78,3 celsiusasteessa, kun taas vesi tunnetusti kiehuu 100 celsiusasteessa. Periaatehan on helppo. Kun alkoholia sisältävää nestettä, kuten käynyttä rankkia tai viiniä lämmitetään, alkoholi höyrystyy ensin. Tämä höyry johdetaan lauhduttimeen, jossa se tiivistyy takaisin nesteeksi, mutta nyt huomattavasti vahvempana alkoholina. Tislauksessa tarkkuus on valttia, sillä kaikki nesteestä irtoava höyry ei ole hyvää tavaraa. Lisäksi tislattavan nesteen lämpötila ja kiehumispiste muuttuvat tislauksen kestäessä. Mitä enemmän rankissa on alkoholia, sen helpommin seos kiehuu ja alkoholin höyrystyessä pois keitteen lämpötila nousee. Höyrystä tiivistyvä tisle jaetaan yleensä 3 osaan. Ensimmäinen on pää, joka on ensimmäisenä lauhduttimesta ulos tuleva tisleen osa. Se sisältää haitallisia aineita, kuten mahdollista metanolia ja asetonia. Tämä osa otetaan talteen erikseen ja hävitetään
pistävän hajun ja myrkyllisyyden vuoksi. Seuraavaksi tulee sydän. Se on tisleen paras ja tavoitelluin osa. Tässä on puhtaampi etanoli ja halutut aromit. Tämä osa päätyy sitten tynnyriin tai pulloon. Häntä taas on tislauksen loppuvaiheessa tuleva neste. Se sisältää sikunaöljyjä ja muita makuaineita, jotka voivat olla kitkeriä tai epämiellyttäviä. Tislauslaitteisto valitaan usein sen mukaan, mitä ollaan valmistamassa. Pannutislauksessa on käytössä perinteinen kuparipannu. Se ei tee alkoholista täysin puhdasta, mutta jättää tilaa raaka-aineen makuprofiilille. Sitä käytetään esimerkiksi viskin ja konjakin valmistuksessa. Kolonnitislaus taas on moderni, jatkuvatoimiseen laitteeseen pohjautuva menetelmä, jolla saadaan aikaan erittäin puhdasta ja vahvaa alkoholia. Jopa 96%. Tätä käytetään tyypillisesti vodkan ja ginin pohja-alkoholin valmistukseen. Nyt on kuitenkin tärkeää muistaa pari tylsää, mutta tärkeää faktaa. Lainsäädäntö Suomessa ja monissa muissakin maissa kieltää alkoholin tislaamisen kotona. Käymisteitse valmistetut alkoholit sinänsä ovat sallittuja, mutta niin sanotun pontikan keittäminen on lähialueellamme sallittua vain naapurimaassamme Venäjällä ja sielläkin sääntöjen mukaisesti vain omaan käyttöön. Pontikan valmistuksessa on myös turvallisuusriskinsä, sillä alkoholihöyry saattaa syttyä tai sopivissa oloissa jopa räjähtää. Lisävaarana on raaka-ainevalinnoista riippuen mahdollisen metanolin rikastuminen tisleen ensimmäisten saantien joukossa. Tislaamalla ei myöskään onnistuta valmistamaan 100% etanolia, vaan alkoholin ja veden muodostaman aseotrooppisen seoksen vuoksi korkein väkevyys on noin 97 tilavuusprosenttia. Pannutislaus on kenties perinteisin tapa valmistaa vahvaa alkoholia. Se on prosessi, jossa laatu ja maku menevät tehokkuuden edelle. Jos juomassa on tarkoitus maistaa raaka-aine, kuten mallasviskissä tai konjakissa, pannutislaus on oikea valinta. Pannu eli keittoastia on yleensä valmistettu kuparista. Tämä ei johdu vain perinteestä tai ulkonäöstä, vaan myös kemiasta. Kupari nimittäin reagoi käymisprosessissa syntyvien rikkiyhdisteiden kanssa, ja se tavallaan puhdistaa tisleen poistamalla epämiellyttäviä mätää kananmunaa muistuttavia hajuja. Samaten kupari jakaa lämmön tislauspannussa tasaisesti, mikä ehkäisee nesteen niin sanottua pohjaan palamista. Tislaamoissa kuparipannut kuluvat ajan myötä ohuiksi tästä kemiallisesta reaktiosta johtuen. Lopulta pannun seinämät voivat tulla niin ohuiksi, että ne on uusittava. Ja uusi pannu rakennetaan yleensä millilleen vanhan muotoiseksi, jotta maku ei muuttuisi. Toisin kuin teollinen kolonnitislaus, joka toimii jatkuvana prosessina, pannutislaus tapahtuu erissä. Kun yksi erä on tislattu, pannu on tyhjennettävä ja pestävä ennen seuraavaa tislauskertaa. Kotona tapahtuva pontikan keitto etenee pääosin juuri näin. Periaatteessa tapahtuma on yksinkertaista fysiikkaa. Pannuun kaadetaan laimea alkoholivesiseos, jota lämmittämällä saadaan sen alkoholisisältö haihtumaan ja pannun jälkeisessä lauhduttimessa se tiivistyy takaisin nesteeksi omaten nyt rikkaamman alkoholisisällön. Pannutislauksessa tislaajan ammattitaito korostuu, sillä hänen on haistamalla, maistamalla ja lämpötiloja seuraamalla päätettävä, mikä osa nesteestä otetaan talteen. Pannutislaus ei kuitenkaan ole kovin tehokasta. Yhdellä kierroksella saadaan tyypillisesti vain noin 25–35% vahvaa alkoholia. Siksi useimmat juomat tislataan pannussa 2 tai 3 kertaa, jotta vahvuus nousee noin 70 tilavuusprosenttiin.
Tarkoituksellisesti pannutislaus jättää tisleeseen paljon epäpuhtauksia eli kongeneerejä, jotka ovat itse asiassa juomaan haluttuja makuaineita. Pannutislausta käytetään valmistettaessa monia tisleitä, kuten viskit, konjakit, brändit, armagnackit ja tequilat. Tässä työssä on pannun muodolla myös valtava merkitys makuun, sillä pitkä ja kapea joutsenkaula pannussa tuottaa kevyemmän ja elegantimman tisleen, kun taas lyhyt ja sipulimainen pannu tekee raskaampaa ja voimakkaamman makuista alkoholia. Teollinen pannutislauslaitteisto koostuukin 3 pääosasta. Itse pannusta, jossa on sipulimuotoinen alaosa. Tässä nestettä lämmitetään. Joutsenkaula, eli pitkä kaareva putki pannun päällä. Sen korkeus ja kulma määrittävät, kuinka raskaat höyryt pääsevät jatkoon. Ja viimeisenä lauhdutin, jossa kuuma höyry kohtaa kylmän pinnan ja muuttuu takaisin nesteeksi. Yksi pannutislauksen tärkeimmistä ilmiöistä on takaisinvirtaus eli refluksi. Se ei ole laite, vaan fysikaalinen ilmiö. Kun alkoholihöyry nousee ylös joutsenkaulaa pitkin, osa siitä jäähtyy matkalla, tiivistyy takaisin nesteeksi ja valuu takaisin pannuun. Mitä enemmän on refluksia, sitä puhtaampaa ja kevyempää alkoholista tulee, koska vain kevyimmät höyryt selviät kaulan yli. Jos taas on vähemmän refluksia, päätyy lopulliseen juomaan enemmän raskaita makuaineita ja öljyjä. Tätä refluksia eli takaisin virtausta vahvistetaan usein kotilaitteissa niin sanotuissa pontikkapannuissa laittamalla alkoholihöyry nousemaan lasikuulien tai kupariverkon läpi. On myös silikaattilasisia torneja, joissa on välitasot tehokkaampaan erotteluun, mutta tämä on jo kolonni- ja pannutislauksen hybridi. Koska yksi pannutislaus nostaa alkoholipitoisuuden vain noin 25–30%, prosessi toistetaan yleensä 2. Ensimmäisessä tislauksessa, jossa raaka-aineena on viini tai rankki alkoholipitoisuudeltaan 8–10%, syntyy laimeaa, joskus jopa sameaa noin 25% vesialkoholiliuosta. Toisessa tislauksessa tapahtuu jo varsinainen leikkaus, jossa erotellaan pää, sydän ja häntä. Vain tämä keskivaiheen sydän otetaan talteen. Se on kirkasta ja vahvuudeltaan noin 65–70%. Vesialkoholiliuosta voidaan väkevöidä ja puhdistaa vielä 3. tislauksella, mutta usein tässä tapauksessa seos jopa laimennetaan vedellä ennen 3. tislausta. Tällöin on kyse lähinnä tisleen puhdistamisesta. Kuten mainittu, ovat pannutislaus ja kolonitislaus 2 eri koulukuntaa. Toinen vaalii perinteitä ja makua, toinen tähtää puhtauteen ja tehokkuuteen. Pannutislaus on välttämätön, kun halutaan, että juoma maistuu siltä, mistä se on tehty. Esimerkiksi skotlantilainen mallasviski saisi osan luonteestaan nimenomaan pannutislauksesta ja kuparikontaktista sekä myös lopulta tynnyrisäilytyksestä. Kolonitislaus taas on kuningas, kun halutaan tehdä esimerkiksi vodkaa, jonka kuuluu olla mahdollisimman puhdasta ja neutraalia. Se on myös teollisen mittakaavan vastaus, sillä suuret viskibrändit käyttävät kolonitislausta valmistamaan halvempaa viljaviskiä, jota sekoitetaan kalliimman pannutislatun mallasviskin joukkoon ja lopputulosta kutsutaan nimellä blended whisky. Siinä missä suuri tislauspannu muistuttaa suurta kuparista teepannua, kolonitislain on usein useita kerroksia korkea torni, jonka sisällä on kymmeniä reikälevyjä. Jokainen levy toimii pienenä tislausvaiheena, ja mitä ylemmäs höyry nousee, sitä puhtaammaksi se muuttuu. Metanoliin liittyen on syytä kertoa yleinen harhaluulo. Tislaus nimittäin ei luo metanolia, se vaan tiivistää sitä.
Metanoli syntyy jo ennen tislausta käymisprosessin aikana. Tislauksessa on tärkeää erottaa se juomakelpoisesta etanolista. Metanoli siis syntyy käymisastiassa, kun hiiva ja entsyymit hajoittavat raaka-aineen sisältämää pektiinia, jota elintarvikkeissa hyödynnetään hyytelöimisessä, hilloissa ja marmelaadeissa. Niinpä hedelmä- ja marjapohjaiset, esimerkiksi omenaviini, rypälemäski sekä hedelmien kuoret ja siemenet, sisältävät paljon pektiiniä. Jos hedelmämassa on mukana käymisessä, metanolia syntyy huomattavasti enemmän. Sokeri- ja viljapohjaisista raaka-aineista, joista valmistetaan esimerkiksi vodka ja viski, ei juuri synny metanolia näiden pienen pektiinisisällön takia. Koska metanolin kiehumispiste on alempi kuin etanolin, se höyrystyy ja tiivistyy ensimmäisenä. Siksi tislauksen aivan ensimmäinen osa, noin 1-5% koko määrästä, otetaan talteen erikseen ja hävitetään. Tätä kutsutaan pääksi tai etujuoksuksi. Metanoli on hajutonta, mautonta ja kirkasta. Se näyttää ja tuoksuu aivan tavalliselta etyylialkoholilta ja puhtaana sitä ei hajun perusteella voi erottaa tavallisesta viinasta. Vaaratilanteita syntyy yleensä 2 syystä. Jos tislaaja ei tiedä mitä tekee tai on ahne ja ottaa talteen myös tislauksen alkuvaiheen nesteet, metanoli päätyy lopulliseen pulloon. Ja jos tislataan erittäin pektiinipitoista mäskiä, metanolin osuus nousee korkeaksi. Onko metanoli siis myytti? Osittain kyllä, osittain ei. Nykyaikaisessa puhtaasta sokerista ja hiivasta tehdyssä rankissa metanolia syntyy niin häviävän vähän, ettei se yleensä aiheuta välitöntä hengenvaaraa. Historialliset sokeutumistapaukset johtuivat usein joko hedelmäjätteiden tislauksesta tai siitä, että trokarit jatkoivat viinaa tietoisesti teollisuusmetanolilla. Kotipoltossa on suurin vaara, jos se ensimmäinen tisle juodaan, sillä siinä on koko panoksen metanolimäärä. Metanolin tappava annos suun kautta on noin 80-150 millilitraa 40% metanolia, mutta jo 15 millilitran annoksen on todettu joskus aiheuttavan kuoleman. Jopa 4 millilitran annoksesta, joka on noin teelusikallinen, voi seurata sokeus. Sokeus seuraa metanolin hapettumisesta elimistössä formaldehydiksi ja muurahaishapoksi. Formaldehydi hajoaa nopeasti myös muurahaishapoksi elimistössä. Sitä ei mittauksissa yleensä todeta, mutta muurahaishappopitoisuudet voivat olla niin suuria, että seuraa metabolinen asidoosi eli aineenvaihdunnallinen happomyrkytys. Ja tämä vaurioittaa silmiä ja aivoja. Pysyvä sokeus voi seurata 48 tunnissa. Metanoli on siis mahdollinen käymisen sivutuote, joka on poistettava tislauksen alkuvaiheessa tarkalla lämpötilan seurannalla.